Tervetuloa Härmälän rantaan ja Potkurin kadulle peremmälle. Tässä meillä on 52,5 neliöinen kaksio, jossa on yli 4 metriä huonekorkeutta ja kaiken tämän lisäksi meillä on vielä 9 neliön parvi, mitä ei lasketa asuinpinta-alaan, ja tuolla päädyssä meillä on sitten koko asunnon mittainen lasitettu parveke. Mutta aloitetaan katsomalla makuuhuonetta, joka on heti ulko-ovesta vasemmalla. Makuuhuoneeseen mahtuu ihan king size bedi, ja meillä on lasipeililiuku ovet täällä, ja täälläkin huonekorkeus on edelleen yli 4 metriä. Sitten jos mennään asunnossa eteenpäin, meillä on oikealla kaappitilaa, minne saa vaatteita, siivoustarvikkeita ja mitä ikinä muutakaan haluaa säilyttää, ja siihen heti perään meille tulee sitten keittiö yhdessä pötkössä. Siitä päästään sitten suoraan olohuoneeseen. Ja täällä on paljon avointa tilaa, ja tästä tekee jotenkin isomman tuntuisen tää korkea huonekorkeus. Sitten olohuoneen läpi päästään lasitetulle parvekkeelle, joka on yllättävän valoisa, vaikka parveke osoittaakin pohjoiseen päin. Mennään seuraavaksi katsoa vielä WC ja sen jälkeen yläkerta. Kylpyhuone on kompaktin kokoinen, mutta meiltä löytyy täältä sauna, johon mahtuu 3 ihmistä istumaan samaan aikaan. Asunnossa on vesikiertoinen lattialämmitys ja taloyhtiö lämmitetään kaukolämmöllä. Mennään seuraavaksi yläkertaan vielä. Yläkerta on iso bonus tässä asunnossa ja tänne voi tehdä ihan mitä itse haluaa. Mä oon tehnyt tänne toimiston, mutta mielikuvitus on vaan rajana, mitä tälle 9 neliön parvelle voi tehdä. Katsotaan vielä seuraavaksi vähän, mitä kaikkea löytyy tästä lähiympäristöstä. Ja tässä on heti tämän rakennuksen alla, siellä on parkkipaikkoja. Käydään nekin katsoa vielä. Eli heti ulko-ovesta kun lähdetään, niin mennään noin rappuset alas ja sitten päästään tänne autohallin puolelle. Härmälän rannan läheisyydessä on erinomaisia palveluita. Täällä on muun muassa Pirkkalan Prisma tuossa tien toisella puolella. Siellä on myös K-City Market, siellä on verkkokauppa, Bauhaus löytyy, sieltä löytyy pikaruokaravintoloita ja mitä ikinä keksiikään, niin kaikki löytyy pommin varmasti välittömästä läheisyydestä. Härmälän rantaan on myös juuri valmistumassa uimaranta, josta päästään nauttimaan jo ensi kesänä. Ratikkatyömaat valmistuu myös ja kohta pääsee ratikalla myös melkein kotiovelle asti. Jos tämä kohde kiinnosti teitä, niin ottakaa yhteyttä Rooma LKV:hen. Mä jätän noin yhteystiedot tonne videokuvaukseen. Kiitos, että katsoitte ja toivottavasti asunto miellytti.